Turun kehittäjätapahtumassa sitten elinkeinoelämälläkin olisi mahdollisuus tehdä toiveita kaupungin puoleen, että miten asioita pystyisi hoitaa paremmin. Olisiko sulla jotain teemoja tai kysymyksiä heittää jo nyt, minkä tyyppisistä kysymyksistä olisi mielenkiintoista keskustella? Mun mielestä ainakin yksi kiinnostava aihealue, mistä pitäisi saada keskustelua aikaiseksi sekä kaupungin että elinkeinoelämän ja yrittäjien välillä, on tämä meidän kaupallisen keskustan tilanne kaiken kaikkiaan. Et sekä kaupan osalta ylipäätään, mutta sitten, että miten saadaan kaupallinen keskusta pysymään elävänä. Tällä hetkellä me nähdään, että meillä on aika paljon tyhjiä liikehuoneistoja tuossa kaupungin keskustassa. Erinäköisiä näkemyksiä siitä, että mistä ne johtaa. Kauppa yleisesti ottaen Suomessa on alavireinen ja tulee koko ajan huonoja ennusteita siitä, että miten kaupan työpaikat vähenee ja muuta. Et ehkä tämän tyyppinen teemottelu voisi olla myös yksi mielenkiintoinen